Mulla oli sellainen vähän hulttio nuoruus, että mä niin kuin pyörin paljon kymmenissä eri työpaikoissa, ja kunnes mä sitten armeijan jälkeen päätin mennä iltaoppikouluun ja ryhdistäytyä ja muuttaa vähän suuntaa. Ja siellä sattui olemaan äidinkielen opettaja, iäkkäämpi nainen. Ja kun oli ainekirjoitus, piti kirjoittaa aine, niin jostain syystä mä päätin, että nyt mä olen aina kirjoittaa aineen sellainen tyypillisesti, kun se on mahdollisimman lyhyesti ja harvalla käsialalla, että menee se tilanteeseen, mikä määrättiin, ja joku älytön tarina, missä ei ollut mitään niin kuin häntä eikä päätä. Niin mutta nyt mä otin vakavasti se, ja se, mä muistan, se koski vielä koulun syksyä ja koulun alkua jotenkin se aihe. Ja mä kirjoitin se ihan tosissaan, ja sekoitin faktaa ja fiktiota, ja siisiä tunnelmia, syystunnelmia ja tuollaisia. Ja sitten se opettaja luki sen sitten luokan edessä ja sanoi vielä, että tämä on niin hyvä, että ne olisi voinut julkaista novellina jossain kirjassa. Ja se jäi mun päähän, ja se monta vuotta muhi siellä, ja sitten se vaikutti sitten siihen, että mä aloin jossain vaiheessa kirjoitin ensimmäisen lehtijutun kokeilin. Ja sitten myöhemmin kirjoja aloin tekemään. Eli voi sanoa, että koko niin kuin ura lähti, että musta tuli kirjailija ja toimittaja nimenomaan tämän yhden niin kuin myönteisen palautteen tämän vanhan äidinkielen opettajan innostavan palautteen takia.